Suhteeni Itämereen on ehkä hieman kostea, aika intiimi ja sitten jonkin verran surullinen. Eli vapaasukellusharrastuksen ja Kirkkonummella lapsuuteni eläneenä niin on nähnyt Itämeren niin kuin hyvät ja sitten vähän huonommat puolet. Itämeri-projektin tuomarina mä haluan keskittyä nimenomaan innovaatioihin. Sieltä löytyy itseltä kaikkein paras tausta ja sieltä mä uskon, että löytyy ne asiat, joilla sitten saa kaikkein isoimman impaktin. Viestini osallistujille on seuraava. Älkää ajatelko liian pienesti. Ajatelkaa, mikä on mahdollista. Mutta sen lisäksi miettikää, että mikä on ensimmäinen askel, joka täytyy ottaa, jotta sinne isoon juttuun pääsee. Sitten oikeastaan kyse ei ole muusta kuin näiden kahden asian välisen sillan rakentamisesta. Ei se ole sen monimutkaisempaa. Onnea kilpailuun!